No niin, tervetuloa uuden videon pariin. Siellä on vähän jäässä vielä tää yksi nurkka, mutta muuten näyttäisi olevan sulaa. Huhtikuun puoliväli melkein tässä näin menossa. Yllättävää sitkeä on jää tällä lammella. Tänään kalastetaan ahventa. Löysin Prismasta, sattuu osua silmään, niin tämmöstä Chenille lankaa, neulelankaa. Ja mähän sitten ajattelin, että hei, tostahan voisi sitoa perhon. Ja niin mä tein. Tässä on nyt millainen siitä tuli. Kuten huomaatte, niin aika lailla muistuttaa tämmöistä moppiperhoa, mutta ehkä isoin ero nyt on se, että tuo pyrstö on tommonen vähän terävämpi. Sitä on sytkerillä vähän sulateltu lankamateriaalia ja sit on saatu tommonen terävän näköinen ja sit samalla estää sitten ton langan purkautumisen. Lähdetään koittaa, josko saatais ahventa tällä pyydettyä. Täällä onkin mukava helppo liikkua, kun tää on jäässä tää suo tässä lammen ympärillä. Ei uppo jalat yhtään. Minulla oli tässä muutama vaihtoehto, että mitä vois lähteä kalastamaan. Nätit kelit ja viikonloppu sattuu osumaan kohilleen. Yksi vaihtoehto olisi ollut mennä taimenia kokeilemaan tonne Vantaanjoelle. Siikaa mä olin tossa just kalastamassa viime viikolla. Mut sitten joku tässä ahvenen kalastuksessa vaan niinku viehättää. Ja melkeinpä tänne mieluummin tuun, kun meidän taimeni yrittää Vantaanjoelle. Veli kyllä sieltä just sai hienon kalan taas, 60 senttisen. Sekin voisi ihan yksi hyvä vaihtoehto olla, että menis siinä niitä kokeilemaan, mutta tänään kalastetaan nyt ahventa. Katsotaan, joko ne on hereillä täällä järvessä. Jos saadaan saalista, niin mä pakkasin mukaan vähän leipätarvikkeita ja muutakin, niin tehdään sitten semmonen herkkuleipä, mihin tulee vähän eri kaiken näköistä. Näette sitten, jos tulee jotain ylös asti täältä lammesta. Jos alkaa tulee ahvenia tällä näin ja saadaan useampi, niin sit vois varmaan kokeilla vähän muitakin. Esimerkiksi viime videolla sidottiin perho, niin sitä vois kokeilla, että tulisiko sillä jotain. Ja pari muutakin perhoa tossa sellaista kokeellista, mitä olisi kiva vähän päästä testaamaan, miten ne toimii. Kiva eloisa toi pyrstö. Normin moppiperhoissa se on semmoista vähän paksumpaa se Chenille-materiaali, niin se ei ole ihan niin semmonen elosa se perhon liike tuolla vedessä. Ne kalat tuolla toisella puolella, missä ei ole jäätä enää. Luulisin, että se vesi olisi vähän lämpimämpää siellä. Ainakaan heti tästä tullut mitään.
Mikäs niillä nyt on, kun ei kelpaa? Nyt on kala. Ei ollut kyllä minkäännäköistä tärppiä. Se on ihan sopivan kokoinen ruuaksi otettavaksi vielä. Katsotaanko siellä pari lisää. Ja on yllättävän hyvän näköinen tuo pyrstö, kun se tolleen potkii vähän kun vapaa heiluttelee. Niin pystyy vähän omaa käsialaa tuomaan tuohon uittoon. Vähän toi tuuli haittaa, tulee tämmönen pieni tuulipussi nyt. Vuodet sen takia ei tuntunut tärppiäkään. Olisiko tällä puolella kaloja? Tai sanotaan aktiivisia kaloja. Kyllähän tässä varmaan joka puolella niitä on. Nyt tuli tärppi siitä. Samankokoinen kuin tuo edellinenkin. Pestää meidän perho jakselee. No ainakin kasassa vielä. Käy se näyttää kasassa olevan vielä. Tää on vähän semmoista matskua, että mietit kauan tää kestää. Se jää nyt ehkä nähtäväksi. Ei oo iso ahven tämäkään. Näitä pikkusia tätä ottaa ihan mielellään pois. Pieniä ahvenia aina hyvä poistaa tällaisista pienistä lammista. Niitä on monesti enemmän niinku riasaksi asti kuin että olisi sit ongelmaa siitä, että ei jää yhtään kaloja tänne järveen. En tiedä kiinnostaako katsojia, mutta voitaisiin ehkä joku kerta tehdä semmonenkin video, missä käydään läpi tutkimuksia tai tämmöistä tutkittua tietoa, artikkeleita ja mitä noita nyt löytyy netistä sitten
tietoa niin kala. Siellä on heti kala. Mitä ihmettä? Jäi lause ihan kesken. Tämä on ihan hyvän kokoinen vielä. Voi hitsi, jäin selvittelemään tuohon siimaan. Ja tähän tuli vähän reilumpi ahven. Mutta voin näyttää teille nyt, että mitä tuossa on esimerkki, mitä mä otin kalaa. Tommonen tämmönen pienempi, noita jos on järvi täynnä, niin sitten tällaisille isommille ei riitä ruokaa. Päästetään tämä kaveri takaisin. Tämmösiä mä mielellään lasken takaisin tänne. Vaikka ne olisi jollain isolla järvillä hyviä ruokakaloja tommoset, niin tämmöisillä pienemmillä lampareilla niin käy äkkiä silleen, että siellä on sit järvi täynnä pieniä ahvenia vaan. Mutta niin, olin kysymässä ennen kuin tuo kala nappasi ja keskeytti, että kiinnostaisiko teitä nähdä. Tai että jos mä tekisin videot, missä käytäisiin läpi vähän tutkittua tietoa näistä kalapopulaatioista ja niin kuin järviekosysteemeissä ja lammissa ja miten se vaikuttaa se että sieltä poistetaan niitä isoja kaloja pois systemaattisesti. Voin harkita sitä, jos tulee jotain kommentteja tälle videolle nyt sitten, että kiinnostaisi kuulla tai nähdä videoaiheesta. Siiman kanssa nyt vähän haasteita, mutta sainpahan mä sen nyt. Siellä oli yksi löysä lenkki tuolla välissä, mikä aiheutti ongelmia. Ja hakiko tuo isompi sen tuolta pohjasta sitten? Pitäisikö mun antaa ton istua tuolla pohjallakin välillä? Mä oon tuon seurannut tähän rannalle näköjään. Tää on vähän pienempää kaliberi taas, mutta on nyt on jo tuossa 3 kalaa. En tiedä tarviiko mun enempää täältä näitä rokottaa. Ehkä me otetaan tää vielä. No, perho nyt näyttää ainakin kelpaavan. Ei sinänsä nyt ollut mikään yllätys. Toi väri on semmonen, että varmasti on ahvenelle mieluinen ja perhon profiili ja toi uinti liikekin, niin aika varma juttuhan se oli, mutta on aina kiva testata uusia materiaaleja ja katsoo vähän, että millaisia perhoja niistä saa sidottua ja miten ne sitten kalat reagoi niihin. Voitaisiin kohta ehkä vaihtaa johonkin toiseen perhoonkin. Toi isompi oli nyt ehkä joku 250 grammanen tossa noin. Jos mä pitäisi joku karkea arvio heittää. Mietityttää vähän, että mikä täällä on se yläraja tässä lammella nyt tällä hetkellä. Löytyykö täältä puolikilosia tai isompiakin? Ai että, onpas kivaa. Vaikka ei mitään jättiahvenia nämä olekaan,
niin on tää silti aina talven jälkeen aina yhtä kivaa päästä narraamaan vähän kevyillä vehkeillä varsinkin. Ja tuntee nuo tärpit kivasti ja pystyy kalastaa tällaisia vähän kevyempiä vieheitäkin. Semmonen raitapaita. Laitetaan tää takaisin, se ei oo ihan niin pieni. Sellaista mikroahventa nyt voisin täältä ottaa pois kotia vaikka syöttikaloiksi, jos sen muuta keksi millä tehdä. Laittakaa muutenkin, jos vaikka nyt ei liity tuohon kysymykseen, mitä aikaisemmin esitin, niin saatte esittää toiveita nyt sitten, minkälaista sisältöä tulee kanavalle tämän vuoden aikana. Voi olla, että joitakin toiveita sitten pystyn toteuttaakin. Sellaisia, mitä en ole itse suunnitellut jo tekeväni. Muutaman haasteen olin kaavaillut, mitä voitaisiin tehdä tässä alkukaudesta ainakin. Ja olisi kiva haastaa itteensä vähän uusilla tavoilla. Keväisin löytyy noita sulkiikin paljon, niin voisi olla semmonen haaste taas, että tuu vaan sitomistyökalujen kanssa ja koukun kanssa tänne näin ja sitten pitää löytää materiaalit maastosta, mistä sidotaan perhoja, millä pyydetään kalaa sitten. Taitaa olla kalat nyt nähnyt kaikki tämän vieheen tässä. Meillä on vielä yksi heitto, mä vaihan sitten toiseen. Vaihdetaan vaikka sen viime videon perho kiinni tohon noin. Vaikka tää onkin tämmöstä tummaa vettä, niin varmasti näkevät sen. Siinä on kultainen nuppi kuitenkin. No niin, se on nyt sidottu kiinni. Laitetaan tää pidempi versio tohon vielä. Katsotaan kelpaako kaloille. Jotain vesiötökkää voisi muistuttaa. Sudenkorennon toukkaa tai toi vaahtomuovi, mikä siinä on selässä, niin se ehkä vähän hidastaa vajoamista. Voi olla eduksi tässä tällaisen kylmän veden aikaa vielä. Katsotaan miten meidän käy. Koukku näyttää osoittavan alaspäin, niin se voi olla, että meillä käy myös silleen, että se jää pohjaan kiinni. Vaihdetaan paikkaa. Nyt tuntuu, että tästä on kaikki halukkaat kalat otettu jo ylös. Puottaako tää ranta tässä kuinka paljon? Mä en tiedä, tähän nappas hauki. No niin, no mut hei, saatiin kala tällekin perholle. Pikkunen hauki. No niin, no niin. Semmonen puikko. Limapuikko.
Katsotaanpas tähän. Katsotaan tuliko hirveästi tuhoa. Ne haujen hampaat saattaa tehdä vähän tuhoja välillä. Näyttää olevan aika hyvässä kunnossa edelleen. Joo, se uitolen koukku alaspäin. Se on se vaahtomuovi tuossa selkäpuolella. Niin se edesauttaa vielä, että se koukku sitten osoittaa alaspäin. Kelluttaa se koukun vastainen puoli. Vaahtomuovi kelluttaa sitä koukun vastaista puolta. Onko tää vähän liian iso näille pienemmille ahvenille? Ei tuu terppejä nyt. Sitten koitetaan olla mulaamatta. Kato, että tuossa on vieressä toinen järvi, missä mä en ole aikaisemmin käynyt. Ja sen vieressä on semmonen kukkula. Voitaisiin yrittää mennä sinne kukkulan päälle kokkaamaan. Ja sitten kokkailun jälkeen niin saatan käydä kokeilemaan sitä uutta järveä vielä nopea. Ainakin käyn kattoo, millainen se on. Siellä näkyy järvi. Tää olikin täällä järven rannassa tämmönen hyvä paikka. Pystyy vähän noita kaloja huuhtelemaan. Tässä on ihan istumapaikkakin. Niin kokkaillaan tässä. Ei nää näköjään oo kutenut nää ahvenet vielä. Täällä on hirveästi mätiä. Joo, meni vähän säädäksi toi ahventen fileointi. Unohdin mun fileointiveitsen kotiin. Ei ollut kuin tommonen iso paksu puukko tossa noin. Niin siinä on aika laihas kunnossa nuo kalat, mutta pääsi, että pääsee vähän fiilistelemään ja saa sitä kalanmakua sinne leipään, ettei tää nyt ei oo päätarkoitus siinä, että maksimoidaan lihat noista pikkusinteistä, mitä tuolta äsken saatiin. Paistan vähän tässä pekonia kanssa leipää kaveriksi. Sitten mulla on avokadoa tossa ja vähän juustoa ja valkosipulin majoneesia. Ja sit löytyy vielä Cholulan jämätkin. Käytetään nää kaikki pois. Ja ei voi valittaa nyt maisemastakaan. Tää on ihan kivan näköinen järvi tää, mihin me tultiin. Näyttää siltä, että voisi olla ihan kalaisakin.
taas leivät. Maahan meni jo ahvenet sinne. Sitten laitetaan vähän avokadoa. Vähän ruohosipulia. Noniin. Siinä on leivät nyt sitten. Nami. Olipas kiva päästä vähän kalastamaan ja viettää aikaa täällä luonnossa. Ja hyvä ruoka kruunaa tietysti vielä tämän retken. Joo, palataan näihin kuviin ja tunnelmiin taas seuraavalla videolla. Laittakaa kommentti, että mitä piditte tämän päivän videosta, niin tiedän vähän sitten, että tekeekö tällaisia lisää jatkossa vai ei. Jos haluatte nähdä enemmän kokkailua kalastuksen ohella, niin laittakaa tykkäystä ja kommenttia, niin laitetaan tällaisia tulee lisää sitten jatkossa myös.